Sieltä tulee Siiri. Se juna tulee ihan kohta. Mitkä fiilis? Kuumattavaa. Se on vasta fiilis. Mielenkiintoista seuraamaan. Joo, me herättiin ja mä heräsin siihen. Okei, mä en edes tiedä. Ei, me herättiin ennemmin Venlan kanssa kuin Reeta. Mm. Koska me mentiin aamutalliin ja sitten heitettiin Reetan päälle. Mä en edes herännyt siihen. Siis me käytiin Venlan kanssa aamuin. Niin kyllä. Mäkin kävin. Niin, mutta se tuli vähän perässä. Aamupala mentiin ottaa aurinkoa. Sitten me oltiin varmaan tunti järvessä. Asfaltti polttaa, ja sä oot kuuma kuin grilli. Kyytiin tuntut ottaa, meno on kaikkee muuta kuin tiili. Mitkä sappii? Ja niin mustat lasit, ettei alta nää kuin sut. Ja muuta en tarvitse. Siiri on kahamsteriholma. Ja missäs muuallakaan kuin jääkaapilla? Nattilettyä. Sut mun messiin hakee. Nyt on hallussa kesäreen. Nyt lähdetään uittaa puneja. Helpolta voikaan tuntua. Sun sanat päässäni kuulen vaan. Aurille niittyjen, rannoille järvien. Mä sut mun meihin hakeen. Oi, että tulee puhdas poni, sanoisinko. Kesäkumi 5 2014. Boom! Kusut kyytiin, pihas toimiin. On niin kuuma, et rikot ilmas toimiin. Lämpötila ja jokin munkin nousee kattoo. Kun sua kattoo, tuntuu vaan et tahtoo. Heittää loputkin kledjut pois. Ja näköjään sun mielessä samat metkut. Ois kun sä teet just noin. Musta tuntuu, että mä oon päälle laskeutunut. Venus ois veneltä rannasta ihan miss vaan. Jos ei meistä löydy jostain himan kilpaa. Siellä ei voi ketään suuttuu, kun porukatkin on kattomassa neljää ruusuu. Rannoille järviin, mä suut mun messiin hakeen. Nyt on hallussa kesärenkaat, kesärenkaat. Me raidataan ne järven taamaan. Me ollaan nyt matkuksessa Siirin kanssa. Lähdettiin aamulla tänne joskus, monet meidän bussi meni, 20.09. Ei ole sitä kumpiakaan järjestänyt mitään. Oon, mä astin shortsit. Eikö ei niin? Retu on nyt, se lähti jo aamulla 6 aikaan töihin. Käydään kohta moikkaa sitä. Ja mennään kohta uimaan. Ja juodaan ja syödään. Mikä täällä paistaa? Täällä paistaa aurinko. Mitä aurinko? Niin.
Me paistetaan nyt Reeta ja Venlan kanssa vaahtokarkkeja täällä takassa. Kaikkien kommellusten jälkeen tää ehkä onnistuu. Aamu Venlalla ja Siiri ja Venla lähtee hyppää esteillä. Kello on 10 aamulla ja tästä lähtee. Menipä hyvin. No sataa niin paljon vettä ja sit esteitä ei oo maneesissa, niin pitää mennä ulos. Hauskaa nää vetää alkuperkeet tässä. Mä oon ainakin kastun. Siiri heti toinen voltti siihen perään ja vähän enemmän pohjetta. Ja Sirppa kävelyy siitä. Meillä nyt mennään vähän liian lujaa Annille tälle alkuun, että vähän rauhallisemmin jos otat. Mä oon aina sulle sanonut tästä, että sä et voi vetää alkuun näin kovaa. Vähän rauhallisemmin. Come on. Ja nyt tytöt veti alkuverkat ja me lähdetään hyppää ulos esteitä. Jotain muuttaa esteitä, en tiedä mitä, mutta siellä jotain tapahtuu. Lähtee eka kavaletti. Annilla on joku nyt ongelmana. Se kieltää kaikki kavaletitkin. Vella selittää Siirille, mistä pitää mennä. Me kävellään vasten tuulta, mut se ei tunnu viileltä. Sä oot aina ollut frendi, mut tänään sä oot vielä enemmän. Mä laitan mun vanhemmat saunan ja sitten me lähdetään.